Tervetuloa Mobexin videolle. No niin, se oli Mobex tässä taas, terve! Sellainen aloitus. Far Cry 4 on pyydetty ja tässä saamanne pitää. Mä en oo onlinesta en ikinä pelata. Miksi se tuntuu lukee tuossa, mutta se on niinku afkaamalla oikeasti olisi joku 8 tuntia tai jotain ja 33% pelattu ja mullahan on tästä jo video jonkin verran. Mutta tehdään tässä randomisti nyt ainakin tämä yksi video. Mä tiedän, että mulla on niinku montaa eri peliä tässä ja näin tuloa. Mun edelleenkin se motto on pelailu ja kaikkia randomia. On niinku tämän Mubex-kanavan motto, että niin. Semmosta. Se on tavallaan saa. Siis no Farming Simulator taitaa olla tällä hetkellä se pisin, niin kuin, josta on eniten ehkä episodia tullut. En ole ihan varma itse asiassa. Siinä onkin selittämistä. Siitä on 18 ja FS 15. Ja mä en tiedä yhtään, koska tulee lisää turha kysellä, koska mä en tiedä. Ja mulla ei ole tällä hetkellä yhtään kiinnostusta. Ei niinku... Ei yhtä. Ja mä olisin voinut skipata tämän lataus-screenin, mutta tässäpä mulla on aikaa nyt sitten jutella teille henkeviä tuota niin. Joo. Ei siinä sitten. Kuinkahan tää nyt toimikaan tää peli? Niin joo, mulla on näitä mahtavia aseita. Trade. Hold. Niin joo. Holdatahan sitä refill ammoa sieltä halvalla. Kai. Paljon mulla on rahaa? Joo. Mitä mä voin myydä? Goodseja. Jos quickselli, jotain quicksellit sinne, niin myydään sieltä jotain turhaa, mitä mä en luultavasti tarvitse vissiin. Ja mitähän tuo mun kännykkä tuohon ilmoitti yhtäkkiä, että se lataa itsensä. Niin mä laitan muuten äänet tärinälle vaan. Ja. Sitten täältä menisi pois. Täällä on hirveä sota nyt. Ketä mun pitää mennä auttamaan täällä? Missä? Mä en muista yhtään niinku kaikkia. Oho, kuusta näköjään sai. Oi, eihän mä muista yhtään näitä nappia. Voi jösses. Karma-eventti. Mennään hoitaan karma-eventti. Nää on vihollisia vissiin. Joo. Ja sitten... Missä? Oma. No shit. Siinäkö se oli? No olihan on aika kuraa. Saanko mä kaikki arvini takaisin? Olisiko mitenkään mahdollista? Näinkö mä tuohon mitä sieltä tuloa? Arrows 1 ja Graati Royals. Loot back almost full. Mä halusin ne arrovit vaikka takas. Mitä tää näin ammutte siinä? Ja niin joo, tää on tätä. Sieltä tuli jotain karma expaa tai jotain mitä. Ei! Ei! No niin. Swag bag. Mä sain swag bagia. Mä haluaisin nyt vähän tietää nopeemmin. Siika, mä voisin tehdä nopeutuksen ehkä tästä. Katsotaan, jos tää ei mene kauan riippuu. No joo, jotakuin katsottu. Mutta niin. Semmonen. Onko mä nyt co-opissa? Mikä tuolla on joku merkki? Täällä päin. Missä se kartan sai ämmästä? Mikähän merkki se siellä kartalla oli? Tänne päin. Co-op. Nice friend. Create co-op. Join co-op. Looking for match to join. Koitetaan niitä co-opia nyt. Saadaanko me mitään aikaan tästä touhusta? Mä en painanut mitään. Notification lost connect to your partner. Cannot connect to game session, please try again later. Ihan hyvä! Mielipide on, sanotaan keskiarvoisena, 6/5. Tässä odotellessa. Metsillä täällä taas palaa. Siis ei näitä tyhjiä pulloja. Suitsuke.
Siellä on, no, tyhjää pulloa siinä näköjään. Mut siis Suitsuke, tuota niin, niin tämä on itse asiassa, no, mä voin etsiä sen tuolta. Oi, ettenyt se peli, voi hellallettas. Siellä on itse asiassa tällä hetkellä Cinnamon, elikkä Kaneli. Kaneli tämmönen Hemin Cinnamon incense. Sillä saisi katsottua hyvin, kuinka koneen ilmavirtaa. Mä en ole sitä vieläkään esikään vielä tehnyt, että mä voisin joku video siitä muuten pitää tehdä sitten ihanakin välissä. Mutta joskus sitten. Joskus. Se on vähän tällaista. Se on vähän tällaista. Finding game. Musta tuntuu, ettei se löydä. Mennään suoraan tuonne online. Create online. Creating your online session. En tiedä mitä luki, mutta joo. Semmonen. Pistetähän yksi semmonen. Tää on ylhäällä vasemmalla näköjään näkee mun Steamin FPS. Tää video on kuitenkin kuulla, kun tää FPS ei kuluttaa mun kunitsa aivan turhaa. Ja mä en jotenkin saanut tätä peliä toimia. Mulla meni niinku päivä tuossa saada tää peli toimimaan. Jotenkin mulla kai se oli tää EVK Precision, koska nyt kun se ei oo päällä, niin tää toimii. Ja niin. Eli nyt on sitten näyttinkin kelloton vakiossa, että ei ole ihan niin tehokas, mutta on hiljaisempi, koska ei kuumene niin kovasti. Ja ihan kotoisin pitää sama passi. Käydään heittää se sama passi. Mistä mä saisin jouskaa? Se oli catch. Sielläkö näkyy? Ei näykään. Eikö ne olekaan samassa? Ei ne ole ihan samassa kohdassa. Varmaan jos saman verran oottelis aikaa, niin... Tää riippuu kuinka ne omat ampuu. Täällä ei enää räiskite, kyllä. Tännehän ne tuli viimeksi. Sikapossu. Clean kill double skin. Boom boom, sieltä saa possun lihaa. Eikö big skin. Not back. Almost. Almost. Voi vitsi noota. Siellä on joku. Mitenkäs tää toimikaan? Mä en muista. Ei, hold E, Apple. Mä en yhtään muista, mutta annetaan tuonne. Hiiden vasentaan pidän pohjaa. Mä en oikein handlaa tätä touhua. Mutta ylähän. Kyllä kyykky, mutta se. Se niin kuin aika monessa jutussa se on se. Täällä oli johonain se semmonen violettimerkki, eiks niin? Ah, on tämäkin taas. Siellä on joku. Millähän nää merkattiin? Q. E. V. Get help. Looking for player to join your match. Aha! Sitten mä saan tuolellaan pyydettyä, että tänne vaan mukaan. Catchy. Mä pyydän apua, kiskellä ei mitään, niin täällä on haastetta. Tai niin, ei oo mitään sellalla lailla, mikä nyt mun päälle edes kävisi ja kaikkea, mä pyydän apua. Se olisi kans kiva, kun mä tietäisin, mistä napissa. Mikä tää paikka on? Se on... Joo, on se mulle ja... Mut meinaa vaan, no niin joku joina se on. Mutta löytää mikin nappi. Voi jösses, kun tämä ei edes yhtään voi varoittaa näistä mistään. Ja sitten jos taas pitää samaa paskaa tavallaan pelata uusiksi, niin ostan ne olisin ACC:n panokset ja Quicksilla tänne, niin voi juma! Mä tein teillekin vähän haukottelua siinä. Haukottelu on tarttuva. Se on tarttuva, se on paha se. Joku green screen tuonne taakse olisi nätti saada. During co-op play, hold V to send messages to your partner. Jaha. Jaha. Selvää, ja sehän alkoi vissiin. Ihan sama.
ihan sama. Perform salute. Mitäköhän se nyt tekee? Follow me. Siis mä etin sen mikin napin. Onko se gamepadis? Microphone. No ei kai, tässä sitten. Ammu! Mihinkähän mä nyt mentäis? Mä saakeli! Mä menen, että tuli tämäkää tosta. Niin mä täältä. Anta. Wow. Full A2B. Mä oon paljon kiinnosta, mitä tää pelaaja tekee. Melkein. Melkeinpä tilanne on tää. Ja täällä on karma-eventti täällä. Tää näkee ihan hyvä tykki. Ihan hyvä tykki. Mä en muista mitä kanssa on täällä headshotti. Kuole. Jaa! Yeah. Karma-event komplete. Ei niitä kaikkia sieltä jaksais ottaa. Mikä mä ampuu? Tuo saakeli. Huitoo mua. Hahana. Sinne jääkö? Minkään pois mua huitomasta. Mä saan sen skillsiä. Saanko mä nyt taas jonkun skill pointin? On mulla yksi. Sen mä lähes sillä yhdellä tehdä mitään. Mitä mä tipuin? Tiputtiko se multa? Voi jumaa. Se on hyvä, kun sen näkee tulee läpi, niin se menee. Mulla on VH! Wall häkki! Mä näen seinien läpi. Oh yeah! Tämähän on netti. Tosiaan mä en oo ikinä pelannut tätä koopis, että... Testiä se tämäkin. Ootteko te vihollisia? Te ootte omia. Anteeksi, meinasin ampua teidät. Minnekähän se on menossa? Seurataan eteen. Hänellä on ehkä suunnitelma. Mikä se oli? Mitäköhän se nyt katselee? Onko mulla sniperia? Granaati heiti. Tuo. Joku AK. Eli granaattia saa tuolla ja miittiä. Left the game. Your game will be reloaded. Kiitoksia. Mielipide koko co-oppiin on täys nolla. Ellei sitten mene varmaan jonkun kaverin kanssa, niin kun kanssa voitte olla Teamspeakissa tai jossain. Tämmöisen kanssa ei kannata olla. Tämä vaan huitoo ja... Ei. En suosittele meneen kenenkään näin niin kuin randomin kanssa, koska... Niin, siinä näitte. Kannatti taas. Näköjään ei tarvitse niitä puistella enää. Mut siis... Oi voi. Mennään nyt johonkin tota niin missä on niinku kyssäri. Tuolla se joku kyssäri. Tuo taitaa olla niin paha paikka. Mutta ei mitään, mä mennään sinne vastravelataan tuonne ja tämä ei oo mulla SSD:llä tällä hetkellä tämä peli, niin tota tää lataa nämä kohdat, nämä latauskohdat on aika ja no ei se ollut niin pitkä kuin mä oletin, mutta tota, mä haluan laittaa ton skinsin nyt. Saanko mä tonne? Se maksaa 4, 3, 2, 1, mutta kun mä sinne ei voi laittaa. 2, 1 ja sitten sinne ei saa, kun se pitää kakkonen saada ensiksi. 2, 4. 1 piste, sille ei tee yhtään mitään. Tästä kovasti, tästä pääs. Mihinkä suuntaan mun pitää mennä, että saan mennä nyt vasemmalle jotain. Tänne kyllä.
Vähän vieläkin lisää vasemmalle. Mikä tonne päin? Tämä muistan, että tässä on joku ihme helikopteri, millä pääsee kans siitä kivasti menee, mutta... Kota mun kimppuun käytän ihme elämää, jota mä en muista, eikö joku ketut tai joku oli pahoja. Oliko nää ketut tätä pahoja? Ei, en mä. Sain mitä tehdään ketään. Kuuluu semmonen ääni, että... Siinä kun noita... Mä muistan, että nuo on ärsyttäviä nuo. Mitä ne nyt on? Muista itekään. Tuolta peuralta ei varmaan mitään oikein hyvää saa, koska musta tuntuu, että niitä on tässä pelissä aika paljon ja silleen, että mä veikkaan, että siitä ei paljon craftailla. On, moi vaan. Monta kettoa kyllä siinä mielessä saadaan aika paljon. Me HP on vissiin tuo 4 palakkia tuolla ja mikähän tää keltainen juttu on, yritetään ne vaikka törmätä puuhun. Hei! Oi. Kontrolli heala, en mä nyt muista, mutta sitten sitä heali juttua. Että voi olla tossa. Se voi työntää. Mannö! Vihreästä ruoasta mä muistan saada sitä niitä hiilijuttuja, että jos kartalla näkyy noita vihreä, niin niitä on ihan hyvä kerätä. Onkohan noitten nahka jotain hyvää? Mihin ne on? Tossa. Katsotaan nyt, otetaan nyt semmoset. Jakskin. Jakki joku pala. En tiedä, olisikohan niitten skini jotain upeita mahtavaa. Ei. Mä tykkään tästä Bobista. Sitten ei muuta kuin banaan auki. Wow, tää on aika komiaa. Holy! Jaha. Boom vaan kuule. Näin käyt, kun kuule mulle yrität ryttyä. Tuo HP täyttyy näköjään ihan itsestänsäkin, mutta varmaan veikkaan, että toi... Helat ei täy, eikö tuo armorit ei täy. Helat näköjään. Täytyy, mitähän tää keltään, kuinka kaukana se on? Wow, ottiko mulla persusta vähän tuohon jakki joku pala. Mistä on tuohon? On. Hei, tässä on joku semmonen nähtävyys, tai semmonen, tiedäkö? Ei ookaan. Onko tässä semmonen? Muistan, että tässä jotain näille sai tehtyä, mutta... Tuo nyt ookaan, ja tuotakaan ei saa mitään tehtyä. Hold enter, eikö niin? Eikö tossahan se on Golden Path missio, niin... No semmonen sitten. Semmonen missio, niin joo, ei ole siinä kaukaa enää. Tuolla alhaalla näyttää olevan tuon kartan mukaan, no sitten me pysytään alhaalla. Aina tää meistä, mä muistan. Tää on kovia taisteluita, tää on ärsyttäviä missään, niin täällä on. Mitä? Hei! Vilkkuu. En tiedä, otetaan tämmönen missio, niin... Hei, kuka jätkä täällä on? Mä en muista, että tästä on niin kauan, mitä tää pelannut. Tässä ei ois kauan, mut tuntuu. Ei muista. Ajay, Longinus said this was from you, thank you. Thanks, brother. He also said the opium at the old tea factory was ready to ship. Ihan vähän tässä kipienä, niin... Are you joking? Ne olivat ehkä aivan täysissä voimissa. Niin. Turning Kirat into a drug stick is not the answer. Sabal, we have no natural resources. What happens when we're free? The mines have been stripped, the fields have been burned for years. So we liberate our people, then what? It's not our way, it never was. You do this, you're no better than Pagan. Pagan! It's morally bankrupt. Pagan! Better than Pagan's being literally troops. Bankrupt. This video. Choose Amita or Sabal's mission. No mä en paljon kuunnellut, mutta ehkä se lukee tässä, kun mä vaikka menen tätä heare.
I'm in. It's good to have you with us, brother. Mohan didn't start the Golden Path to peddle drugs. Amita. She's lost. Get to the OT factory and burn it down. Semmonen. No. Eli johonkin piti mennä ja get it down. Balance of power mission. Shabal wants to destroy the opium crops that Kara and remove their corruption from Kura. No mitä toinen kun haluaa polttaa sitä opiumista? Missä se akka on? Mikä sen mielipide on asiasta sitten? Ei akka. I think you're right about this. I know this isn't the way things should be, but Kirat can't survive if Sabal keeps clinging to the past. Get to the old tea factory. Secure those fields. Suojella opiumpeltoja tai tuhota ne. Jotenkin tää suojelu kuulostaa semmoiselta enemmän ampumiselta, mä haluan sen. Jotenkin kuulosti enemmän semmoiselta. Ja tuhoaminen on enemmän ehkä räjäyttämistä tai jotain polttamista tai jotain. Ja veikkaan, että siinä tapetaan vähemmän vihollisia. Saiko sitä hienosti jotenkin tota... Missä tää paikka ne on, mihin piti mennä? Ei, craftingissa on nyt jotain. Tuolla on tommonen baitbagi. Craftataan semmonen. Mä en nyt... Radio Free Kyra. Jossain tuolla päin, eli... Tuolla on se tehtävä on waypoint. Sinne laitetaan waypoint. No niin, nyt sinne tuli hyvä navigaattori. Ei muuta kuin mä nopeutuksella ajelen sinne. Nopeutus loppuu siihen. Eliminate enemies and protect the top fields. Haluaisin tietää millä mä markkaan ne viholliset nyt. Eli markkaa tai jotain sillaista. Mark ei täältä sanottu muistaakseni mitään moisesta. Progress Tactics F5. Ei oo semmoista. Mikä on busseri? Joku. Great, Ajay. Those drug fields are Kirat's future. We need them, and I need your help to secure them. Paittia sai kansasta hiilen. Make sure nothing happens to the buttons. And be careful. No. I still need your help in this fight. No voi. Tuo. Tänne muita. Muita. Tää nyt vaikuttaa jotenkin liiankin helpolta tää tehtävä, kun nähdään noin vihollisia niinku. Juuri ollenkaan melkeinpä. Wow, tuolla kun räjäyttää. Totekin se tuhoa ja tää piti suojella. Mennäs joku kiivusti. Onko tuo vihu vai? On se. Mä nyt. Ei, nyt on väärä, ihan väärä. Se on ihan vääränä homma. Touhu on ihan väärä. Mä näen kartalla vihollisia on vaikka muille ja johonkin menee mortari tonne. Appofield is burning. Ei. Älkää tuhotko. Mä okei, okay, mä mokkasin. Älkää tuhotko. Olitte te kilttejä. Täällä tulee jotain koiria sinne sitten. Ei. Jostain ne koira.
Joo. Se tuntuu, että mun pitää healata ja tuntuu, että tää on nyt täytyy alata. Hui, missä? Kuole! Yks kuivee vähän. Sen on. Kuole! Mä en oikein oo hyvä tässä. Et oo tosissas. Nyt taas on joku koira. Kuole. Headshotti. Mitä teitä tulee? Siis mä ammun tuoltakin päähän. Voi mihinkään sekin menee. Joo. Mistä sinä? Ah, on tämä touhua. Mä taidan hävitä tän koko touhu. Mä en vaan handlaa tätä. Jossain täällä vähän. Sinne. Missä? Siitä. Mitä? Vedätkö tommosia ihan... Mikä nosti? Äppä. Musta tuntuu, että... Ei hyvältä tunnu. Joo. Jos mä vedetään ihan uusiksi ja mä vedän niinku hidastuksena, mä yritän olla kusematta ihan kaikkia. Silloin, että ne vaikka edes huomaakin, että mä oon täällä paikan päällä. Ja nopeutuksena taas. Yes, se oli siinä. Me pystyttiin siihen. Siinä meni aikaa ja ne huomaa, mutta mä en ihan stealthina päässyt koko homma, vaikka vähän niin kuin yritin, mutta... Se tuossa sisällä tuossa huomasi. Yksi. Että niin, mutta... Se oli Regroup with Golden Path. Eli nytkö... Näistä nyt voisi kerätä näitä arvoja. Mä en tiedä, onko nuo arvet niin arvokkaita, että onko mun nyt järkeä niitä täältä yrittää keräillä. Voi olla, että se on ajan tuhlausta enemmänkin. Tästä nyt voisi viedä tuon vagonin ja näin. Eli mihinkään nyt mun pitäisi mennä? Regroup it. Current objective. Siis... Nyt se katsos. Repel the enemies. Siis, häh?
to south. Mikä on south? Eli vähän vielä vasemmalla. Se on jossain... Ja tuolla pallo. Kunnon sniperi kun olet, niin se olisi aika kova. No, sieltä. Sitten muuten. Nyt loppuu. Nyt loppuu. The army's burning the fields. Lähtiä nyt sinne. Sitä vettä. Vettä. Boom, boom. Oma. Sen vihun niinku oma tiimi näinä ajoi sen oman päältä, niin sanotusti. Sä palaat. Oho. Sori. Se oli siis vihun aukassa oma. Aika ovella. Mä voin sanoa, että kannattiko. Siellä on mä. Eikä ne nyt. Sä palat jätkää. Ei hätää. Ei tuolla. Everything's burning. Täällä jossain. Sinä. Sinä jätkää. Tule. East. Eli east on sitten oikealle. Eli enemmän tuolla joo. Repel the enemies and protect the poppy fields. Eli mikä tarkoittaa repel? Eli siis... Missä suuntaa? Sinä! Sinä saa! Äkkiä sinne vettä! Äkkiä sinne vettä! Mikroppi tolta kajee. Sammuta se pelto! Mähän olisi ollut tavallaan paha, jos mä olisin niin tuhoannut. Mä tiedän. Siellä vihollista ja siinä on vihollista. Se on kuollut. Eikö se kuole? Aina vaan se tulee. Niin kuin tuli herta. Kohta siellä nyt pöydän. Taas. Koittakaa nyt tappaa ne viholliset, niin mä yritän saada tätä. No tuolta päin. Nyt voi joka paikasta. Oh no! Tuolla on tommonen merkki tuolla oli. Se kun mun nyt mennä sitten sinne, joo. Tää on ainakin vihollisia. Mikähän on peitannut joka paikassa. Tämä on ihan epäreilu. Tässä jossain alla on yks. Ja nyt viittis sinne hypätä. Toki voi tehdä tän hypyn silleen hienosti. Etkö kuole? Minä ei. Tää peli ei jotenkin, mä en siis tikkaa tästä liikaa. Eiköhän me lopeteta tämä peli kautta video nyt tähän ja ehkä joskus palau takaisin, jos ehkä ei. Kattoo nyt, mutta ei nyt. Metsi kiittää kuittaa, kiitos kun katsoitte tämän videon. Metsi lopettaa tämän pelaamisenkin. Tai mä tein varmaan tämän missionin loppuun, mutta metsi kiittää kuittaa, se on moikka moi moi. Morjes, joo, heitän tähän vielä nopeutuksena tämän mission, niin te on loppu, jos mä pystyn. Ennen kuin mulla menee oikeesti hermot. Kun täällä nyt palaa jo jotain, ja minä palaan. Ai.